Tuossa vaan ja pessy pyykkiä. Aha, kotihommi. Joo, kotihommilla mennään vessanpesuun ja kello 3 asti nukkuminen. Oho, niin myöhään, eikö sä käynyt kouluun? No ei mua koulu ollut, mä oon nyt täällä Tampereen alueella, alkoi juuri vasta nää hiihtolomat. No sä haluatko kertoa mun livellä näin, kun varmaan moni ei tiedä, niin mikä se tapahtuma oli silloin, muistatko mitä sulle kävi? No, nimittäin tämä tyyppi on näköjään ollut kateellinen mulle ja mä en tykkää siitä ajasta yhtään. On tehnyt muitakin rikoksia. Ai se jätkä. Joo, on se tehnyt muitakin. Haastatko se oikeuteen? En mä vielä tiedä. Pitää katsoa nyt, minkälaiset systeet itse tuun saamaan. Mut sä oikeesti läpit sitä melkein turpaa, vittu. No joo, joo, mut kun mä liukastuin. Niinpä niin. On paha. Jos olisi ollut kesä, niin se olisi ollut sitten jo hoidettu. Niin ois. Kyllä Lassi työstä chatti on hyvin. Oli jo selvästi kattonut Arskanon Akamoukarin videon, vittu. Kyllä. Kyllä. Lassi jakatti näytätkö sen... miten... Eikä näytätkö kun... Aa, näytätkö kun Moukaria heitetään? Joo joo, siis kuuntele, se on yksi... Tiedätkö mikä se oli syynä sille, että se tuli? Siitä ei ole yhtään tietoa. Ei kertonut itsekään syytään. No mitä se, kun siihen tuli se auto, joku pysähtyi, eikö pysähtynyt? Joo, että kolmion päälle ja niin. Joo. Totta. Mutta mitä se tuli sanomaan siihen? Pisti tappelun sees. Joo, lopettiks se ja lähtikö ne pois sit nää tyypit sit? No kuvaajat kyllä lähti karkuun. Olihin ne kuvaajat sen jätten kavereet? Ilmiselvästi. Striimaa YouTube. Paina tilaa ja homma hankkeesta. Jep. Hankkeesta. Suosittelen sä tykät tilaamaan Lassi Kulman. Ja suosittelen, Lassi suosittelet sä myös pistää koodi Arska Itemshoppiin. Koodi Arska Itemshoppiin. Satti. Koodi Arska Itemshoppiin. Lassi, mä möyhään täällä. No, oh, no sitä mun pitää tulla sinne, ei jumaleita. Lassi, mä möyhään. Aa, möyhään, hyvä homma, mä tuun sinne. Lassi, ota poi. Nice, mä oon ihan hullu, Lassi, mä oon ihan crazy. Joo, katsotaanpa, jos sä tuut stiilaamaan. Ai mä stiil, okei. Okay. Joo, katsotaan. Tuolla on riipuna, mennään puskeen. Mennään puskeen. Okei, Lassi, paljon sun areena voi, oot sä joku, oot sä hyvänkin areena? Mä oon ottanut nyt viralliset areenat. Onks tää nyt eka kertaa, kun sä pelat areenaa? Ei, mulla nyt on 4000 pojoa. Se on aika kova, toi on aika kova suoritus. No joo, mä oon varmaan Division 6 versiossa. Ah, mä oon tapetallas. Joo, mä tuun sinne. Tarjolla sinä lopu, sä oot niin hyvä pelaa. Joo. Mikä sun lempi artisti on Lassi? En mä tiiä. Toi on jännä. En mä kyllä kekkase. Okei, Lassi, mä tarjoaks nyt oikeesti apua. Ihan oikeesti. Ota Lassi puolta. Jäi yks. Okei, Lassi, me voitetaan tää peli. Ai. Nyt tulee kyllä. Ota voi tekin. Okei, Lassi, ootko hyvä pelaa? Oot. Erinomaista. Oho. Sä et myöskään kaikki pistä koodi arkkitehtyä, että sä ottaa erittäin paljon. Jotta tuu sen kanavalle, mä sitkaan tilanne, että tuu vaan missään. Tulee niin liveen ja... Mikä on näin liveen? Typpä kyytiin. 117 kattoja. Aha. Oivana mä tapan Lassi tähän potin tästä. Kyllä. Se kuoli. Oota. Vittu mä lipsaan. Oho, tää tulee joku nisti. Aha.
Oho, sä tapoit. Joo, se nisti on maassa. Joo, nisti oli maassa. Joo, joo. Mitä Lassi sulle ja sun Excelle kävi? Miks te erosutte? Selitän joskus. Joo. Eikö mä ajattelin, että liveä olet varmaan kiinnostanut paljon. Niin. Onko se mun fani? No, aika aivan on tullut faniksi näköjään. Eikä se vaan musta kiinnostunut. Mitä helvettiä, Aleska? Nyt me... Mitä? Siis hä? Siis eikä se muija vaan musta kiinnostunut. Tuskin, en mä tiiä. Ei, mutta tossa on iso fanikin, niin mä ajattelin, että eikä sen vittu koeta iskeä mua ja jättää sut. Mä mietin vaan. Niin. Tuski silleen. En mä tiiä. Voisin kyllä mahdollista. Saa nähdä, milloin sä oot tämmöset snapissa. Pitäisikö mulla se iskes? Älä, toisteeksi ei kosketa yleensä. Aa, niin mä oon totta. Pidät sä mua turpaa, että mä isken. Mä sanon, että teen sun nahastas pulisongit. Ei vittu. Mikä meinaa pulisongi? Sonni. Se on semmonen saapas, semmonen. Mitä trollaa mua tää vittu? Jäi! Yks tapettu. Mikä sä oot niin hyvä? Perkele. Okei, voitetaan me tää peli. Mitä ihmettä, me voitetaan tää. Kyllä me tää voitetaan. No mä pädään, tuut sen mukaan. Tuutun. Pitää pulla puille, että kukaan ei puoltu vittu. En tommoset lisäsaumat. Joo tää. Vittu, miks tää laitat? Mitä helvää? Ei vittu, varo! Ei vittu! Ei! Yks HP, meillä on yks HP. Näin kyllä, joo. En mä ollut, siis joku muu paras sitä. Siis ihan oikeesti, kato vaikka mun liveet, mä en puottanut. Siis kato vaikka, en mä puottanut. Siis joku vittu muu paras, mä oon laitu sen hiiliin, noin tuu. Mennään paskonnaan, ei me tarvitsis käyttää padin, kun me ei mennä. Joo, mä otan kyllä keinotekoisen padin tästä, ei jumma. Joo, otetaan toi mieleen. Toi puottaa meitä. No tuolla, mennään tonne. Oho. Mitä vittu? Mä melkein itekin putosin vittu. Mä olisin vittu kuollut tuolla se. Mä luulin, että se olit sinä, joka ampui sitä alas. Hitto mikä aimi. Nyt on kyllä aimi. Nyt on hyvä aimi. Älä kuole, Lasse. Mä en tietenkään. Mä oon aina iso luotto sun mäntä. Ai vittu! Ja se kuole. Apua. Lasse, mun boksesi kuole. Ei vittu, Lassi. Älä tee mitään. Istu vaan puskassa. Älä tee mitään. Sit kätre vaan mut myöhemmin. Mulla on taktiikka, Lassi. Älä liiku yhtään. Älä liiku, ne kuulee muuten noin ääntä. Älä tee mitään. Joo, mä oon ihan hiljaa tässä. Tässä mulla on iso luotto. Sit mä sanoisitko lähet tosta. Mä sanon. Joo. Onneksi mulla on hiiliä tässä. Älä nyt käytä mitään. Se on sinne ylhäällä vasemmalla. Varo. Mäkkipiilo, rakenna! Rakenna taakse! Rakenna vaan silleen, mene siihen pädiin. Rakenna vaan. Lassi, sulla on iso luotto sun, mene pädiin. Niin ei vittu! Ei saatana, vittu espresso. Hyvä! Vittu ei saatana. Ei voi minkään. Ihan hyvä yritys se oli. Muistakaa käyttää sitä koodia Arskitem Shoppiin. Muistakaa tilata mun kanavasta tuusi tällä kanavalla. Ei muut.